kanssa nyt kutsuneet teidät tänne ajopäivään ja kivaa kun tulitte ja ihanan paljon teitä. Ihan mahtavaa ja piirrän puheenvuoron J.S. ensin. Ei minkäs. Ei minkä, mutta Kirjamaisen Harrille, joka edustaa nyt J-Senssiä, ja Tero Valkoselle, joka edustaa sekä J-Senssiä että KSMK:ta. Ja itse edustan itseäni. No niin, eli Harri Kirjamainen on nimi ja tervetuloa minunkin puolestani tänne tosi nopealla aikataululla kyhättyyn tapahtumaan. Ja tapahtumahan sai niin kuin alkunsa yhtenä keskiviikkoiltana, kun puhuttiin, että milloin se lopeleiri mahtaa olla. Ja selvisesti sitä ei olekaan, niin sitä ajateltiin, että mitenköhän kiinnostusta olisi sitten tämmöiselle, ja tässähän sitten näkyy, että ihan hyvin on kiinnostusta tämmöisellekin tapahtumalle heinäkuussa. Joo, mä oon pääsääntöisesti kattonut ton koko koulutuksen perään, ja että mitä tässä oikein tehdään. Nythän meillä on tosiaan 5 rastia, kaikille on tieto jaettu, mutta tässä vielä lyhyesti kertauksena, mitä tapahtuu. Eli 5 rastilla ollaan, ja meillä hyvin on kouluttajia tässä saatu mukaan, eli maailmanmestarista lähtien kokeneita ajajia ja kokeneita kouluttajia, jotenka niin varmasti hyvää koulutusta siellä rasteilla saa. Joo. Otetaanpa silleen, otetaan suorempi linja heti tuolta. Mä näytän sulle paikan. Joo. Et sä otat se ensimmäiset hallitusten väittäen yhden, nätti 2 pomppua. Ja sit yrität tänne päin tulla taas ihan suorassa linjassa siellä. Joo. Sulla jotenkin karkaa sekä tosi näissä vaikeimmissa tukeissa, niin sit täällä tulee lisää vaikeuksia. Joo. Mä näytän sulle suoran linjan siihen. Ensimmäiselle tukille sulla on rattivinossa. Joo. Niin. Tuu vähän niin kuin täältä laajemman kaaren ja tää 2 ensimmäistä tukkia ihan suorana. Ja et yritä varsinkin kääntää. Ja vähän niin kuin sitten rupeat katsomaan tonne tukkijonon taakse. Ja se ohjautuu sinne. Ja ihan kaikessa rauhassa ja nätisti seisomalla. Niin otetaan täältä heti jo suorempi. Kaksi tukkia. Tosi hienosti, siis sulla ei ollut enää mitään ongelmaa. Niin mä en tiedä, siinä varmaan on se, kun noin 2 ekaa on vähän vinossa, niin sitä jotenkin. Kyllä. Tää muilla menee niinku tosi helposti, tää on ihan vettävä. Mut se heikosta, mä tiesin sen, niin se pitää mennä. Niin tehdään silleen, että mene sä kerran vielä näin samalla lailla. Joo. Toisen onnistumisen kokemuksen siinä ja sitten käännetään suunta. Joo. Niin. Pam. Sitten jos sattuu, niin sitten lähtee. Joo. Se pysyy paremmin hallinnassa. Joo. Kytkimellä nätisti tuota lipsutusta. Väkisin yli. Mä näytän tän molemmin puolin, miten se mennään. Mä olin ajamassa tässä alkuviikosta yhden aloittelijakaverin kanssa, joka on ajanut jonkun verran
tuli tukiylitys, se ei päässyt sitä, se meni tähän asentoon luonnollisesti ihmettelemään, niin se hyppäsi pois pyörästä ja lähti tunkemaan, niin kuin aika helposti lähdetään. Lähdetään tunkemaan tästä yli pyörään, niin siinä hukataan ihan hirveästi energiaa. 100-kiloinen pyörä ja hankala paikka, tässä on vielä hyvät olosuhteet. Että tästä pääsis silleen niin kuin sujuvasti jatkamaan. Toinen vaihtoehto on, että sitten ruvetaan venkselaa pyörää suoraan, mikä taas hukkaa energiaa ja aikaa, niin mennään kaksivaiheisesti täällä läpi. Siinä ei tarvinnut omaa energiaa käyttää juuri yhtään. Tähän kanssa hankala tilanne. Mutta tässä tyypillinen se on, että sit vaan huuotetaan ja sutti eikä liiku mihinkään. Ihan lyhyt liike taaksepäin. Jos siis lähdet tästä eteenpäin ajamalla, senkin voi kokeilla, mutta helpoin ratkaisu ottaa pykälä taaksepäin. Ja sitten lähdetään eteenpäin. Näin. Virta. Ja sitten lähtee niinku Anna pakka lähtee. Rennotaan noin ensiksi toisinpäin noin. Kierrotaan. Muutaman kerran. Ja miten haluatte, voitte pompata. Ja sit vaan niinku kytkintä. Ihan vähän kaasu ja kytkimellä käväytä, kun koitetaan mitä saa pyörähtää. Tarviiks sen sitä nostaa mitenkään tai vetää? No, nosta peulasta samalla vähän. Pidät tukijalaa siellä kiinni. Just noin, kallista. Otetaan uusi. Lähellä. Ja nyt tee reilusti taaksepäin tähän renkaan ja voimaan. Onko sillä väliä, että kuinka lähelle ton ajaa tuota tukkia? Et onko sillä väliä, että kuinka lähelle ton ajaa tuota tukkia? Onko se helpompi tai vaikeampi, jos se takapyörä on ihan siinä vieressä tai jos siinä on väliä? Mä sanoisin, että helpompi, että sulla on vähän väliä ja sulla on jalka kauempana reilusta. Joo. Jos on liian lähellä, niin se sitten pyrkii vähän niin suoraan. Mutta otat vaikka vähän niin kuin, mä menisin sanoa sulle, että otatko vähän kauempaa. Joo, no mä kokeilen nyt vähän kauempaa ja mä vedän tältä samalta. Kyllä, just näin, tää on helpompi puoli. Joo. Mä piin pyöräli täällä. Niin mä piin jalan tuossa. Joo. Sulla oli äsken tossa, niin katsotaan, että onko se paikka tossa vai tuolla. Joo. Etäisyys, niin kokeillaan. Nyt musta tuntuu, että se lähtee ihan sinne. Käsillä. Huolehdit, että se ei lähellä. Mutta on reilummin. Kokeilla, kun tuon jalka ja toisen jalkaa vielä suoremmin. Noi. Ja nyt te tulee tietoa. Enemmän tai jotain, että sen saisi niinku... Et nouseeko se jotenkin vaikka liian vähän se keula? Ei se oikeastaan, se menee aika hyvin. Ehkä mieluummin jätät pikkusen vajaaksi, kun että se lähtisi niinku hallitsemattomasti. Koska sit kun sä teet toistoja, niin se löytyy se oikea semmonen. Joo.
Mun mielestä se oli ihan oikein. Onko yhtään tuttu tapaus tuolta metästä tai jostain muulta, joku este? No en mä näen päin ole ikinä mihinkään joutunut. Joo. Enkö mä hirveästi tuota kytkinkämmenkään nyppimistä harjoitella. Joo. Kokeile nyt mene tolle puolelle, niin vetä se. Ei uskalla. Oho! Niin mä ilta pastuis. Käys vähän niinku, mieluummin vaikka riuhtasit vähän sitä näin. Se on ehkä nyt, se pakenee vähän niinku eteenpäin. Kokeili vähän niinku viiä sitä enemmän voimaa. Joo. Vähän näköjään tarvitsee. Joo.